tiistain uutiset. Ilmoja on pidellyt, vettä on satanut ja pihlajan nokka Asko sai itselleen uuden nenän. Oi, ai, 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 ai. Päivekaisille. Tää? Hä? Emäntä säädetti. Että mikä siellä on? Heinät heilu. Muna, eikö nyt mennä slipsahtaa. Ei mitään. Kyllä. Eikö tässä tiistaa päivä ja. Että iltohan tässä jo olla illan puolella. Töissä on tuossa oltu jo. Töissä vähän ruillutettu olla ja tuota. Eikö sinä sen kummosen. Aaton käytin tuossa katarsuksessa. Ei sinne kyllä kummosta tullut laittamassa, kun rengas pitti, kun mulla tuosta eestä, niin tuossa aikaisemmin ja kun ne viikko sitten niin tyhjä rengas, niin minä nakkasin vararenkkaan siihen paikalleen. Niin. Ei oo mitään, kun se rengas pitää vaihtaa nyt, niin kitkarenkkata siinä on, mutta tuota että se yksi kitka käytti tuolla rengasliikkeessä ja tuli kata paikalle, niin tuota se on sitten sillä selee. Käypä sitä näyttämässä. Se on vielä tuo vararengas, mikä sinne on, niin sakkorengas. Satana. Tai ei sinne mitään. Ei oo mitään Volskissa ollut vikoja. Ei sitten ainuttakaan vikkoa, että vuojehan sillä on jo körryt. Kohta se pitää ilmeisesti Aato ostaa tuo tilaa Aato seuraavaksi. Varmaan sen niin osta Volkswageni. Tilaa Aato. Ruppaa sitten tuota marraskuussa tulee yksi asukki lisseni. Ruppaa sen verran olemaan populata, että ei pitää olla tilaa Aato. Tilaa Aato, että kaikki sopii kyytiin. Gibraltarin tahvo on siinä ja tuota Black Morton. Nyt tullaan tänne minun pyhään tilaan. Tänne minun pyhään harrastetilaan. Siihen laitetaan vavaat ja tuota joo, tämmöisellä setillä minä olen nyt mennyt yllensä. Tuota elikkä jikit. Ja sitten tuota tietä löytyy sitten karvaturjas. Spintupeen osasta. Näillä sitä on kyllä mänty, ei ole mitään muuta niinku en oo tarvinnut. Mittepä tuota muuta uittamaan sillä veessä, jos näillä on niin hyvin kalloa suonut.